terveisiä uudesta Seelannista. Me tultiin tänne Rotorualle pariksi päiväksi, kun saatiin vapaata, tai mä sain vapaata töistä. Ja nyt ollaan kiertelemässä vuokra-autolla vähän paikkoja ja tää oli joku tämmönen ekstreme-puisto, missä sit pääsi tekemään tällaista ilmaiseksi. Me kokeillaan nyt sitäkin. Okei, jalkuja. Ei. No joo. Ei mitään, terveisiä vaan ja nähdään tossa 1,5 kuukauden päästä. No joo, muuten näyttää vähän aikaa. Yes.